Moi! Mä teen nyt nopeasti vaan tällaisen, tämänkaan on vaikea, kun tää on näin pieni tää petsini. Mä teen nyt nopeasti vaan tällaisen tiedotusvideon. Nimittäin meillä on tulossa sellainen, elokuva tai sarja tai joku sellainen petsi-elokuva tyyliin. Se ei ole niinku ihan normaalien sarjajaksojen pituinen. Niinku, että se on niinku kokonainen petsi-elokuva niinku. Niin se on tulossa nyt tässä lähiaikoina. Se on aloitettu jo kuvaamaan, mutta se jäi kesken, koska sitä kuvataan pihalla, niin sitten tuli vähän kylmä. Niin se on tulossa jossain tässä lähiaikoina ja näin. Olikohan mulla muuta? Ei mulla ollut varmaan muuta. Mut siis tänäänkin saattaa tulla ehkä lisää videoita. Mä en yhtään tiedä, mutta videoita on siis tulossa. Jos me saatais edes yli 10 tilaajaa, niin se olisi tosi mahtavaa. Eli jos te tiedätte, tää oot tilannut meidän kanavan, jos tiedät jonkun kaverilla, kenellä on kans kanava, niin kerro ihmeessä sille, että tilais meidän kanavan. Ja sori, tää kamera nyt heiluu, tämänkaan on vaikea kuvata, koska tää on tässä patjalla, niin tää koko ajan lähtee valumaan silleen alaspäin. Ja jos te ihmettelet, mikä tää punainen tausta on, se on häkki. Siellä on tuollainen kaveri. Tänne päin. Kato tänne päin nyt. Sellainen kaveri. Okei, nyt se petsi tippuu. Ja joo, ei mulla ollut varmaan muuta tarkemmin. Joo, ei mulla ollut sit muuta. Heippa!